Fiblonin tuotteet on tarkoitettu ravintoloille, kahviloille, leipomoille, fast food-alan yrityksille, hotelleille sekä matkustusalalla toimiville yrityksille, niin kuin lentoyhtiöille, laivayhtiöille, bussiyhtiöille. Ja jatkossa meillä tulee valikoimaan myös medical-puolelle. Nyt mulla on kohteena MLL:n perhekahvila. Ja se, mitä mä oon tuossa lapsia kuunnellut, niin toiveena oli kirkkaat värit, sateenkaaren värit ja keltainen nousi aika monesti. Eli nyt näyttäisi siltä, että tässä pöydällä on ihan oikeita värejä. Mitä sä suosittelet sinne? Ensimmäiseksi tuli mieleen tämä meidän ihan tyypillinen kahvilatuote, eli kahvilautasliina. Et keltainenhan sehän on ilon väri ja tosi kiva. Tääkin oli toisaalta aika hauska väri, tää violetti, vaikka se nyt ei olekaan niin kirkas väri, mutta sitten taas esimerkiksi yhdistettynä keltaiseen niin on aika kiva yhdistelmä. Se on kaunis väri ja ei voi sanoa, että tosi herkullinen ja iloinen yhdistelmä. Varmasti sopii. Joo, et mä lähden nyt näillä sinne MLL:lle katsoo, että mitä ne on mieltä ja kysytään lapsiltakin mielipide. Tällaisessakin tilassa on myös hyvä panostaa yksityiskohtiin, kuten kattauksiin.